18-reikäinen Suuresta Golf on Tallinnan keskustaa lähinnä oleva golfkenttä. Se sijaitsee vain 19 kilometrin päässä keskustasta, lentokentän ja Tarton suuntaan johtavan moottoritien läheisyydessä, Suurestan kylässä. Suurestassa on pelattu golfia vuodesta 2004. Kentän avaruus, kumpuilevuus ja väylien selkeys tekevät kentän kiinnostaviksi kokeneille pelaajille, mutta soveltuu myös vasta-alkajille. Väylät kulkevat omassa rauhassaan vaihtelevassa maastossa. Suurestan golfklubin tilat tarjoavat erinomaiset mahdollisuudet kokousten ja erilaisten tapahtumien järjestämiseen. Avarassa ja valoisessa klubitilassa on Caddymaster, ravintola, shop sekä pukuhuoneet ja suihkutilat. Klubitalosta on eri vuorokauden aikoina kauniit näkymät kentälle. Golfkierroksen tai kokouksen jälkeen voi saunoa tervaleipän tuoksuisessa savusaunassa. Suurestan saunarakennuksessa on yksi savusauna ja kaksi tervaleppäistä sähkösaunaa. Saunat ovat lähteeseen tehdyn 4 metriä syvän järven rannalla ja saunomisen yhteydessä voi käydä uimassa.